Yksi, kaksi, kolme. Kuinka on, kuuluuko nyt ääneni sinne taakse niille kaikkein halvimmillekin paikoille? Juu, minä aina esitän tuommoisen leikkisen. Täällä on osa kuuroja. Justiin. Joo, hyvä. Mä aina toivon, että on tämmöistä vuorovaikutuksellista tämä meininki heti alusta saakka. Joo, minä esitän aina tilaisuuden alussa tuommoisen leikkisen kysymyksen, että kuinka ääni kuuluu sinne taakse niille halvemmille paikoille. Ja täällä kävi keväällä Pohjanmaalta mainio porukka Seinäjoelta eläkkeensaajia. Ootko sinä sieltä? Yes, sir. Joo, no justi. Kyllä. Joo, ja ne on usein aika kova äänisiä, sen on huomannut. Joo, ja... Ei nupista! Joo. Ja Seinäjoen porukassa oli tällä lailla, nytkin niin kuin Petrakin tuolla istuu, niin oli kaksi pohjalaista isäntämiestä, 80-vuotiaita molemmat, musta puku yllä kummallakin, ja vastasivat kysymykseen yhteen äänen, että ei kuulu, mutta ei ole väliäkään. Mutta mukavassa vuorovaikutuksessa kerta kaikkiaan meni sekin tapahtuma, ja sitä minä toivon tänäkin iltana täällä. Pohjalaismiesten huudon ymmärsi kyllä siitä, että huomasin, heillä oli yhteinen harrastus. Kumpikin aina silloin tällöin otti sieltä povitaskusta pienen taskumatin ja otti aivan pienet ryypyt siinä. Ja niin kuin meilläkin on kohta tauko, niin minä kuuntelin heidän jutusteluaan siinä sitten puolivälin tauolla, ja pohjalaismiehet keskustelivat ja totesivat, että kyllä tekee terveydelle hyvää, kun ottaa sopivassa suhteessa tätä helmeilevää konjakkia. Toinen sanoi, juu, hänkin on nyt 60 vuotta joka päivä ottanut ja vieläkään ei ole tavaksi tullut. No toinen pohjalainen siihen sitten sanoi, että mitäs jos tästä hyvästä esilääkityksestä huolimatta kuitenkin meille tulisi joku sairaus. Ottaisitko sinä kahdesta sairaudesta mieluummin sen Alzheimerin taudin, sen muistisairauden vai sen Parkinsonin taudin, missä käsi vapisee, niin toinen pohjalaismies sanoi, että kyllähän ilman muuta ottaa sen Parkinsonin taudin. Ettei hänen mielestään se niin vaarallista ole, jos pikkusen läikkyy paidan rintamukselle, mutta se on koko perua, jos unohtaa, mihin on pullonsa piilottanut. Se oli pohjalaismiesten tarinointia tuossa. Oli mainio pari. He puhuivat erikoisesta tapauksesta. Viime keväänä Seinäjoella oli käynyt niin kumma juttu, sellaista hyvin harva Pohjanmaallakaan muistaa, tuskin sinäkään. Helsingin junasta oli Seinäjoen rautatieasemalle tullut nunna. Se on hyvin harvinaista Pohjanmaalla. Nunna oli tullut siihen ja käveli, otti ensimmäisen taksi, joka oli vapaana siinä taksijonossa, ja lähti ajamaan sitten pohjoista kohti. Pohjalainen taksimies katseli vähän syrjäsilmällä siinä vieressään nunnaa ja totesi, että kuulkaa, minä olen aina halunnut suudella nunnaa. No nunna vähän säpsähti ja sanoi, että kyllähän se mahdollista olisi, mutta teidän pitäisi ehdottomasti olla poikamies ja katolinen niin kuin hänkin. Taksimies sanoi, että niinhän onkin. Hän on katolinen, mikä on harvinaista täällä Pohjanmaalla, ja hän on myöskin poikamies. Nunna sanoi, ei siinä mitään, ajakaa tuohon sivuun, ja suutelivat siinä hetken ja lähtivät sitten jatkamaan yhdessä matkaa. Tuli painostava hiljaisuus ja nunna kysyy taksimieheltä, että eikö se suudelma oikein täyttänyt odotuksia, kun menitte noin hiljaiseksi. Taksimies sanoi, ei se siitä johdu, mutta hänelle tuli huono oma tunto, koska hän onkin naimisissa ja kolmen lapsen isä, ja hän tunnustaa tätä samaa evankelisuurilaista uskontoa, mitä täällä Pohjanmaalla melkein kaikki. Nunna sanoi, että kyllä hänenkin on jotakin tunnustettava. Hän on Erkki Helsingistä ja menossa Lapualle naamiaisiin. Se oli tuo pohjalaismiehiltä kuultu.